Lakin olin minä hieno tämmätty. Pitkät kaalut ja kirja vahuivine oli mulla kaalaan pännätty. Ja asta uudet lapikas, kengät ja keppi käyttämä keipaani. Ihan mulla naaratti yhteinni, kun herrat näin minä teipaani. Tapasin tiellä sen kattorin kaetan, aloin minä kohta sitä riomaan. Kaisa se ensin kainostel, ja se rupesihan mulle niijomaan. Minä sille ostin maakarin muodista vielä pennillä konttuuta. Kaisa et sano, että kyllä on hyvee, ihan nämä on kun tottuuta. Pyysinpä Kaisoo tärverran, taa on pikkuisen pitämään juttuuta. Kaisa se epäil, eihän se passu, kun ei olla ihan tuttuuta. Minä vaan arvelin elatussa kehtoon turhista pitteen lukua. Kyllähän tässä nyt tuttavi tullaan pian ehkä ollaan nukkua. Rannalla sitten kun istuttiin, niin otin minä Kaisoo kaalasta. Kaisa se tuumaito, sinähän nyt kieppoot ihan niin kuin nuttua naalasta. Sitten se pyys multa sormustakki ja kihlahuivia raitoista. Minä vaan meinasin, mitä niillä tekee, sehän on jo vanahan aikaista. Paljon myötynä huosteltiin, niin eikä meillä ollut kiirettä. Kotiin lähtissä kello jo käppi 10 minuuttia viiettä. Kai sais sano, että en minä ennee toisista vuosista huolikkaan. Kun minä sille erotessa annoin viimeisen korkun huolikkaan.